Yes! Kaurapuuro niinku helmipuuro, niinku hirsipuuro, niinku maissipuuro, niinku mannapuuro, niinku marjapuuro, vispaan sua niinku vispipuuro. Puurossa on hometta, aion panna konetta. Sitten näin Johannan ja aloin vittu runkata. Lähestyin katuja, etsin kaurapuuroa. Menin sisään markettiin ja mut vittu ammuttiin. Mulla on ase kädessä, on marketissa käymässä. Ammuin jonkun randomin, mut vittu se olikin mun kaveri. Meikan puurojumala, vihan vispipuuroa. Joo, mitä vittua mun puuros on? Mitä tälle on käynyt? Mitä vittua? Nää on vittu banaaninkuoria.